No niin, se on sitten palluun ruottuun kaikenlaisten häröilyiden jälkeen. Se olisi vuorossa Sonic 3, mutta tähän väliin se pakollinen historiaossuus. Sonicin kolmospelin oli tarkoitus olla paljon massiivisempi että laajempi, mutta johtuen kartin tilarajoista sekä tiukoista aikarajoista, teos pilkottiin ja eka osa, se Sonic 3, tuli alkuvuodesta 1994 ja loppuosa, Sonic & Knuckles, viimeisteltiin samaiseksi loppuvuodeksi. Joten näitä ei voi pitää edeltävää että jatko-osaa parina, muutenkin nämä on niin torsoja yksinne. Molemmissa on vain 6 zonea erikseen, 3 loppuu kun seinään töks. Tails ei ole pelattava hahmo jälkimmäisessä, eikä siinä ole myöskään 3 tallennusmahista. Mutta näin näppärällä liikkeellä muodostamme yhteisen kokonaisuuden, juuri sellaisen paketin mikä sen oli alun alkaenkin tarkoitus olla. Sonic 3 et Knuckles. Ja siksi arvostelinkin tämän tällaisenaan. Vähän sama mitäkä Metal Gear Solid 5:tkaan eivät ole eheitä ilman toisia. Vai mitä, Petri? Ikkunasta pihalle! Niin minäkin tykkään susta. Mutta joo, siis Sonic 3 että Knuckles, pääsarjan viimeiset Mega Drive-pelit. Ja huomaa, että tekijät ovatkin ladanneet kaiken taitonsa kehiin tämän kanssa, mut pikkuasiat ensin. Nyt meillä on, tsekatkees, tallennus joka zonen alussa. Joten ne aiemmin niin tärkeät kontinuet nyt vähän menettää merkitystään, sillä Game Overinkin tullessa pääset aina samaisen zonen alkuun 3 elkalla. Toki kontinuet kanteen saahan aina kun mahdollista, ei tarvitse aina zonea alusta ryhtyä vettä silloin. Tällä kartilla on joku aiempi omistaja vetässyt tommosilla lukemilla pelin lävitte. Huuh, ei voi antaa kuin respekti. Vaikka zoneja onkin yhteensäkin vain 12 ja 2 osaa jokaisessa, on tässä sisältöä enemmän kuin 2 ekassa pelissä yhteensä. Alkukatseenessa suupaa Sonic lentelee, kunnes Gangsta Knuckles tulee ja näyttää kaapin paikan. Nyy sitten kaos emeraltimme. Nyy. Tuo paskiainen onkin Eggmanin manipuloima ja se on meitä vastakarvaan aina silloin tällöin pitkin matkaa, kunnes lopulta annetaan järkeä piehän, niin se tulleekin avuksemme. Kunnes matkamme johtaa aina Eggmanin pääpeissin, kuoleman munaan. Kuulostipa taas hyvältä. Sinemaattisuus onkin tässä voimakkaammin läsnä mitä aiemmin. Jokaisen aktin välissä on välipossinsa, ja sen kaaduttua meno jatkuu ilman eri stoppeja. Sonet ovat siis yhtenäisiä, ja sen loppupomon jälkeen tapahtuu aina jotain, joka meitä eteenpäin vie. Eli vähän tyylisesti sanottuna, tää tarjoaa sitä loistokasta menoa, että loikinta, mitä kakkonen. Kontrollipuoli on edelleen jämäkkää kuin mikä. Monet kulkureitit että salarit ovat meidän varrellamme, kuin tutut power-upit löytyy. Uutena juttuna ovat eri elementtisuojakilvet. Ne eivät vaan suojaa kyseisiltä hazardelta, jättäen tietyt bossit täysin ilman mahiksia, vaan antavat myös jotain erityiskykyjä. Ilmavan avulla emme voi hukkua veen alla. Tulisella saahan aikaan melekonen pursti, ja sähköisellä hot damn! Ei vaan kerätä lähiympäristön sormuksi, vaan myös voidaan tupla hypätä. Nää on niin parhaita, jos onnistuu matkassaan pitämään. On myös sellainen kuin Insta Shield. Ilmassa hyppynapin painaminen tekee välähyksen omaisen suojakuvun ympärillemme. Paria bossifaktia lukkuun ottamatta en tullut käyttäneeksi kyseistä laajemmin, joten osaapa kertoa, onko se miten hyödyllinen tai ei. Kaikkiaan kaikkea on nyt enemmän ja monipuolisemmin. Osa variaatiosta ehkä ei niin välttämättömmin muuten kuin tekijöiden lesoilu MD:n suorituskyvystä, mutta voi pojat, se toimii. Tää puskee vanhan mahtikoneen äärirajoilleen. Vaihtelua maisemiin kuin niiden sisäisiin kimiikkeihin on enemmän kuin riittävästi. Matka taittuu sademetsistä aavikoille, kuin jäätiköltä teollisiin mestoihin ja sienimetsiin. Joo, tää kenttä tuntuu ihan kuin olis sienissä. Mistähän lie johtunne? Tästä tulee nautittu entistä enemmän, ei vaan mitään porhaimpien MD-graffojen, vaan myös musien kautta. Ne iskee meikän sieluun ja syvälle. Sanovat itse popin kuninkaan Michael Jacksonin ollen näitten biittien takana, mutta johtuen tyypin sen aikaisesta hyväksikäyttöepäilystä ei nimiä krediitteihin annettu. Ei voi kuin pelikuvaa näyttämällä osoittaa, miten mahtava kombinaatio tää osaa olla.
Tälläs kertaa bonuskentät ovat piilossa ihe kentissä, ja nekin ovat vanhan äijäkonneen taidon näytettä. Verrattuna ykkösen ja kakkosen emeraldien metsästyksiin huomasin pitäväni näistä enemmän. Jos muuten iskettä Lock on Kartin Sonic 1 tai mihinkä tahansa muuhun MD-peliin, lävähtää eteen tuima kielto ettei mihinkään. Ja näitä bonuskenttiä voi sitten pelata menemään. Checkpointien kohdalla avautuu myös omat lisäkenttänsä ja näissä koetetaan poimia kontinueita ja muita power-up-herkkuja. Näitäkin on ainakin 3 eri tyyppiä ja vaihtuvat käsittääkseni sormusten määrän mukaan. Ja miksi tyytyy vaan Sonicilla painaltamisen? Nyt hahmovalintoina on niin Sonic kuin Tails yksinnän ja tää uusi jo tulokas Knuckles. Toisaalta taas, miksi mennä Sonicilla yksinä, koska tuo kettu osaa oikeesti olla joskus avuksikin ja ei se ainakaan riesana oo. Tails osaa nyt käsissämme lentää ja kattokaa tätä myös uida. Holy shit! Ei enää syytä jumittaa loikintapaikoissa tai kyntää veen alla. Knuckles liittää ja iskee kovemmatkin murikat maihin, mut on samalla hidas että tönkkö. Itse assissa sä voit iskeä Sonic & Knucklesin myös kakkospelin ja voit pelata nokkasilillä siinäkin, mut... niin... Toki, aika ainutlaatuista tehdä tämmönen ratkaisu niinku teknisestikin. Ja tuohan se pienoista uutta näkövinkkeliä asioihin ja mukava silleensäkin on pelata menevän näinkin, mut... Se ei ole niin hienoa, koska sitä peliä ei ole strukturoitu hahmon kykyjä aatelle. Kolmosessa valitsit sitten minkä hahmon, niin se avaa heti uusia reittejä ja mahdollisuuksia kentän läpäisyyn. Enemmän tutkittavaa, enemmän uudelleenpeluarvoa ja enemmän viihtyvyyttä. Sillä mikään ei ole sen hauskempaa kuin löytää jotain uutta. Sanoisinkin Tailsillä pelaamisen olevan easy mode, Sonicin normi ja Knuckles on hard. Ja... Bossikamppailuissa tää tullu korostumaan. Bossit on Sonicilla pelattaessa ihan riittävä easy heinä. Nääkin on mukavasti kehittyneet aiemmista ja voi jo rehellisinä pomokamppailuna pitääkin. Metal Sonickin tekee Mega Drive ensiesiintymisensä tuoden edellisten osien bossien nostalgiapärinöitä. Mut näin ei oo aina ketun tai nokkasilin kanssa, koska ne ei siis hyppää yhtä korkealle mitä Sonic, eivätkä oo yhtä ketteriin, niin osa pomoista osaa olla suorastaan perseestä läpäistä. Ja kun tähän negatiivisten asioiden makkuun jälleen päästiin, niin välistä kyllä huomaa, että Sonic-tiimillä on ajatus loppunut vähän kesken, ja joissain akteissa samat esteet ja osuudet toistuu. Ykköspelissä ne johti puutumisen tunteeseen, mutta tässä se onneksi jää vaan huomaamisen asteelle. Ja toisin kuin kakkonen, tää ei oo lennokasta pelattava, sanoisinko näin. Paikoin kuin raskaan oloista. Mitä kakkosessa kentän läpäisy vie 3 tai 4 minsaa max, niin ei oo poikkeus tässä, jos mennään yli 6 minuutin. Vaikka yrittäis tutkiskellua välttääkin. Ja ens kerran koskaan paukautin sen 10 minsan rajankin rikki. Pientä sotkeutumista, jopa backtrackkäystä ja sekaantumista suunnasta voi tulla paikkoin, mut ei kuitenkaan onneksi suuremmassa mittakaavassa. Omalla kohdalla se meneekin niin, että jos haluu vaan nopeita pikapelattavaa, niin... Kakkonen on se mun valinta. Mutta jos mieli halaa sitten jotakin vähän monimutkaisemmin rakennettu hyppelintää, niin tämä on sitten se juttu. Ja sitten on toki tää kohta, jonka piti ihan pohti, että mitä helvettiä. Tietysti sitä pitää vedellä pädiä ylös alas, mutta sehän on niin itsestään selvä. Ja niin, mitään muuta vikkaa en sitten keksikään. Tässä ei ole mikään vihulainen erikseen ärtymystä aiheuttava, bossit on rehtejä, että oikealla tavalla haastavii loppuun asti. Toiseksi mikä oikein haastaa näkökulmavinkkeli. Paitsi se loppupomo tietysti joo, jonka kanssa saat jälleen pärjätä ilman sormuksi. Alan vähitellen digata tätä vaikeustason tyyppi, jossa varaa virheisiin ei 1-2 ookaan ja kaikki oppiminen käy rankasti omien screw-appien kautta. Näin sitä kestokin kas kummasti saa ja voidaan sanoa, että jee, tehtipä vaikea loppunujakointi. Joo, kyseessä nyt koko paketin Final Fight 3-pelin loppupomo on täysin oma lukunsa ja enemmän sinne parempaan suuntaan kallella. En pidä tätä yhtä pahana mitään kakkosen lopputaisto, mut Game Overin tullessa se on se hiton akti kokonaan alusta ennen kuin voi edes yrittää uudestaan. No kakkosen kohdalla se olisi tietty koko peli alusta, mut level select, Kaikkia muutoin tässä on erittäin hyvin rakennettu kokonaisuus. Erikseen nämä jää puolinaisiksi, mut yhdessä nämä muodostaa yhden kovimmista Mega Drive-loikinnoista ja parhaimmista Sonic-peleistä.
korjaa parhaimman vanhan koulukunnan edustajista. Kakkonen löysi voittajansa jäähen kakkoseksi, hehe. Yksi on hyvä, toinen on lysti ja kolmannen laulu se vasta kuuluukin. Kaikkien kaosemeraldien poimintahan tois meille supersonikin, mutta nyyppänä. En oo siinä vielä onnistunut ja tuskin tuun koskaan onnistumaankaan, mutta noissa yksistä tallennuksista edellinen omistaja oli semmosessa onnistunut. Hell yeah! Tällä vitja rikotaan koko peli! Ai, no rauhoituttais taas. Tänkin jälkeen Siilen taival jatkui vielä Megadrivella erinäisten spin-offien merkeissä. On Dr. Robotnikin Mean Bean Machine, joka on oikeastaan vaan Columns klooni, eikä motivaatio sen hankkimiseen oo sen takia riittänyt. Eikä siinä, kun Sonic ei tänne edes esiinty koko teoksessa. Vaikka peli siihen hienoon animaatiosarjaan tuntuu pohjautuva. Toisen ihe asiassa meninkin hommaamaan Sonic Spinballin. Nimi vihjaa oikein, kyseessä on pinball ja Sonic on pallon roolissa. Jos kasinomeiningestä ei ehtinyt saada tarpeeksi varsinaisissa peleissä, on tässä sellaista tarjolla oikein olan takka. Siis mä tykkään pelata niin sanottuja oikeita pinballeja aina silloin tällöin muutaman hassun erän, mutta tämän kohdalla tilanne on mun kohdalla vähän... Heti voi huomata, ettei Sonic Team ole ollut tän takana, vaan yksi toinen sekaan studioista. Tää voisi olla kiintosampi vähän värikkäämpänä kuin paremman kuulosena. Mä ymmärrän, että tässä on koetettu hakea sellaista hämärää ja etsiä menoa, mutta tulos on vaan sekä tylsää katsottavaa että kuunneltavaa. Osa noista MD-pörinöistä on juuri sellaisia, joista koko laite on surullisen kuulussa. Valikkomusa eri toteen. Mut se pinball-puoli. Mitä niin sanotuissa normipinballeissa, hommana on vapaasti ja mieleisellään tavallaan komboilla ja saada yksinkertaisesti se parhain tulos. Tässä homma on kuin missiopohjasta. Ennen kentän bossille pääsy on kentästä kerättävä 3 kaosemeraldit, ja niihin käsiksi päästäkseen on toki suoritettava tiettyjä tehtäviä ja ossuksia, jotta oikeet reitit että portit eessämme aukenis. Idea ok, mut se ei musta sovi ollenkaan pinballin kuvioihin. Varsinkaan kun nämä kontrollit on vähän kuin jännät. Se on sama miten luijaa painat nappi, niin Sonic tuntuu aina menevän laudan toiselle puolelle. Ja se, että voit ihe asissa kontrolloida siltä tämän matkan aikana, se on vaan hämmentävä. Eli eri tehtävien läpäisyn kesto voi vaihella alle 1 minsasta hitto 10, kun voit päättyä ihan muualle mihin tarkoitit. Parhaimmista on myös se, että voit erehyksessäsi joutua aiempaan kentän ossaan tai koko paskan alkuun, jos teet jotain väärin. Eläkkäämme todellakaan kuolema, sillä se resetoi kaiken etenemisen kentässä ja saat aloittaa vuodestaan olla. Joten arvata saattaa, miten viihdyttävää tämän pelaaminen on. Siis ainoa mitä mä haluun on saada Sonic just tuonne, mut ku ei. Tän takia pinballin pitää just olla vapaamuotoista komboilua, eikä tämmöstä tunteetonta körrytystä. Joten lienee selvää, ettei tää ei iskeny, ei todellakaan. Jo 1.5 tunnin pelaaminen ajaa mielen hämärään tylsyyteen. Sonic Pinball ei onnistu ei pinball, kun ei Sonic pelinäkään. Se on jo lahjakasta munkin mielestä. Sepäpä siitä. Kohta ollaan kuulkaa 16-bittinen aikakausi purkitettu, mutta vielä meidän pitää vähän palata ajassa taaksepäin, sillä meillä olisi vuorossa seuraavaksi nämä 8-bitti Sonicit, joita onkin siis kokonainen trilogia. Ja ensi osassa aion käsitellä nämä kaikki. Jotta pidemmittä puhetta se on jo hellureitten toivotukset ensi kertaa. Nolla tuntia pelaamista!
Kaikki se turhuus ja vaiva ja rahan menetys. Ah!